sä oot kotosi ja mitä siellä pitää kaikkeen käydä tekemässä? Askaisista ja Louhisaaren linnaskantta. Se on hieno paikka. Marski Mannerheim, synnyin koti. Mä oon stadista, aika paha, mutta ihan keskusta on kyllä tosi kaunis, niin varmaan niin kauppatori. Tuomiokirkko, se on makea. Tampereelta ja mun mielestä ykkösnähtävyys on Tammelan stadion. Mä oon Vantaalta kotoisin ja Tikkurilla juna-asema Dixi, siinä on teille nähtävyys. Käykää hengailemassa vähän siellä. I'm from Cholet. It's the most beautiful city, most sunny city, and one of the famous places is Crosses Hill. No, mä oon Tampereelta kotoisin ja pitää mustaa makkaraa syödä. Se on Tampereelta. I'm from city called Sarajevo in Bosnia and Herzegovina, and everyone visiting should go and see the main square, and certainly don't skip the food. Take chavapi and burek and a bit sweet baklava. Turusta ja kannattaa käydä funikulaarissa. No se hissi, maisemahissi.